Hei! Kyllä, hän on palannut. Eli teille, jotka ette tiedä, mä oon Pinja Mari, tää on Kalifornian rikosmysteerit, ja mä pidin just 2 viikon tauon, joka tuli erittäin tarpeeseen. Kiitos kaikille, jotka kannusti mua siihen. Mä oon sellainen ihminen, joka on hyvin kova itselleen, mä vaadin itseltäni tosi paljon, liikaa usein. Ja mä ilmeisesti tarvitsen muilta sellaista niin kun kannustusta pitää vähän taukoa. Koska kun mä oon vuoden ajan, siis joka viikko julkaissut vuoden ajan videon tänne YouTubeen, videoiden tekemiseen menee hyvin paljon aikaa. Sen lisäksi mulla on ollut niin kuin paljon muutakin, että mä vaihdoin työpaikkaa tuossa välissä ja mun uusi työ on aika vaativa ja mä teen hyvin paljon ylitöitä sun muuta, niin mä aloin niin kuin palaa loppuun. Ja sit kun tänne tuli vieraita Suomesta, niin mulla oli semmoinen olo, että enhän mä kerkeä näiden vieraiden kanssa ollenkaan olemaan tai tekemään mitään, koska aina kun mä tuun töistä kotiin, niin mun pitää heti ruveta tekemään niin kuin taustatutkimusta, joten kannatti pitää taukoa. Kerkesin elää, tehdä vaikka mitä hauskaa. Kiitos ihan sikana, tuli tosi tarpeeseen. Ja niin paljon kun me puhutaan tällä kanavalla niin kuin mielenterveydestä ja muusta, niin kyllä mun itsekin pitää ymmärtää näyttää esimerkkiä, että myös minä pidän huolta omasta mielenterveydestäni. Toivottavasti myös te teette samoin. Ja mä en tiedä, huomasitteko te tuossa mun viimeisimmässä videossa, jonka mä julkaisin. Mä en ollut edes pessy mun hiuksia, koska mä olin niin kovaa vauhtia vaan viilettänyt eteenpäin. Mä olin aivan paskasissa hiuksissa. Mä olin ihan sitten ihan sama. Mun pitää vaan nauhoittaa tääkin. Sen lisäksi mä en ollut niinku tyytyväinen mun videoiden laatuun, koska mä olin just silleen, että mä vaan niinku suoritin sitä, mutta mä en niinku nauttinut siitä enää itse samalla tavalla. Koska mun niinku videoiden tyyli on alusta asti ollut tämmönen hyvin keskusteleva. Ja sit mä en enää jaksanut käydä sitä keskustelua niinku syystä sun toisesta. Joten nyt on niinku mukava palata tähän omaan tuttuun ja turvalliseen tyyliin, jonka vuoksi niin moni teistäkin on tänne tullut ja jäänyt. YouTuben banneri on myös vaihtunut, jos ette huomanneet. Nyt se on ehkä vähän enemmän teeman mukainen. Kesti hyvin kauan saada tämä aikaiseksi, mutta tauon aikana jaksoin sen tehdä. Siihen tulee vielä vähän hienosäätöä, mutta tämä on se banneri, millä nyt menemme. Joten tänään puhutaan siis keisistä, josta mä laitoin ton tauon aikana mun tonne yhteisösivulle kyselyä, että kiinnostaisiko teitä, että jos mä tekisin tällaisen päivitysvideon keissiin, mistä mä oon tehnyt aikoi sitten videon, ja nyt siihen on tullut niin kuin muutoksia, niin puhumme jälleen tänään siis Sherry Papinista. Eli jos et tiedä, mistä on kyse, eli käydään vielä kertauksena läpi, mitä vuosi sitten julkaisemassani videossa oli tapahtunut ja mitä nyt tiedetään. Ja tää on tosi turhauttava keissi, koska kun mä ton edellisen videon tein, niin mä haluan niin kun uskoa uhria, mä haluan uskoa, että kukaan ihminen ei voi tehdä tällaista. Mutta valitettavasti näissä mun videoissa usein käy niin, että jotain ihmisen pahuudella tai niin kuin vinksahtaneisuudella ei ole niin kuin rajoja. Joten tää on aika turhauttavaa. Minä menin lankaan. Sherry, tyttönimeltään Graef, syntyi 11. kesäkuuta 1982 Redding, Kaliforniassa. Hänellä oli sisko, hänellä oli hyvin tällainen niin kuin peruslähiö tai niin kuin hyvällä asuinalueella Kaliforniassa oleva perheidyyli, missä hän kasvoi. Ja 7. luokalla sitten Sherry tapasi Keith Papinin. Pari ihastui hyvin tulisesti ja Keith oli itse asiassa Sherryn ensimmäinen oikea poikaystävä. Ja kun tämä pariskunta niin kuin kasvoi, pääsivät niin kuin teini-iästä aikuisuuden kynnykselle, niin heillä oli vähän tällaista niin kuin on-off-suhdetta, niin kuin varmasti kun itse vähän niin kuin etsiskelee itseään ja sitten sulla on se toinenkin, joka etsiskelee siinä itseään ja sitten mennäänkö me samaa tietä vai eri teitä, niin heillä oli vähän tällaista. Tämä on-off-suhde ei kuitenkaan kestänyt ja lopulta pari erosi lopullisesti. Ja vuonna 2006 Sherry meni naimisiin David Praffis-nimisen miehen kanssa. Tästä avioliitosta kuitenkin vaikutti puuttuvan jotain, jolloin Sherry alkoi sitten jälleen olla yhteydessä Keithiin. Sherry kerkesi olemaan naimisissa Davidin kanssa alle vuoden, kunnes erosi ja muutti välittömästi Keithin luo. Keith ja Sherry menivät puolestaan vuonna 2009 naimisiin ja heidän avioliittonsa kuvattiin niin kuin täydelliseksi. He olivat täydellinen match toisille, he olivat aivan palavasti rakastuneita toisiinsa.
He saivat 2 lasta, kaikki vaikutti olevan täydellistä ja Sherry omistautui äitiydelle niin kuin 100-prosenttisesti. Hän rakasti olla äiti, hän halusi olla äiti, se oli sellainen asia, mistä hän oli aina haaveillut. Vuonna 2016 4-henkinen perhe asui Mountain Gate, Kaliforniassa, Keithin lapsuuden kodissa. Sherry oli alkanut uudestaan lenkkeilemään. Hän oli aina lenkkeillyt, mutta sitten hän oli niin kuin lopettanut lenkkeilyn. Mä oon vähän ruosteessa. Hän oli pitänyt taukoa lenkkeilystä raskauden aikana. Ja nytten, kun hän oli palautunut tästä viimeisimmästä raskaudesta ja synnytyksestä, hän oli aloittanut lenkkeilyn uudestaan. Ja tämä naapurusto, missä hän asui, oli tosi kaunis. Siellä oli hyvin paljon luontoa ja luontopolkuja, missä voi niin kuin juosta sillä tavalla, että, se on, että siellä ei ole niin kuin taloja ja asfalttia, vaan että se on nimenomaan tällaista tosi miellyttävää lenkkeilyseutua. No toinen marraskuuta vuonna 2016 Keith lähti ihan normaalisti töihin. Hän oli töissä Best Buy, tällaisessa niin kuin, onko se nyt sitten tavarataloketjussa. Ja Sherry taas puolestaan vei lapset päiväkotiin ja noin kello 11 aikaan päätti lähteä juoksulenkille. Ja Sherry siis juoksi aina saman reitin. Myös Keith tiesi tämän reitin, minkä Sherry aina juoksee. Sherry oli myös kysynyt Keithiltä ennen lenkille lähtöään, että tuleeko Keith lounaalle kotiin, koska joskus hän saattoi tulla. Mutta Keith ei vastannut ensin, koska hän oli kiireinen töissä ja lopulta vastasi myöhemmin, että en ole tulossa. Ja kun Keith tuli sitten kotiin noin 16.30 aikoihin töiden jälkeen, niin hän ihmetteli, kun lapset eivät juosseet häntä vastaan. Kun yleensä, kun hän tuli töistä kotiin, niin lapset juoksivat innoissaan häntä vastaan. Mutta koti oli tyhjä. Ensin Keith ajatteli, että ehkä Sherry on vienyt lapset jonnekin niin kuin ostoksille tai leikkimään tai jotain vastaavaa, mutta sitten hän huomasi, että Sherryn auto oli kuitenkin vielä pihatiellä. Ja Keith hyvin järkevänä ihmisenä yritti olla panikoimatta, keksiä jotain järkevää syytä, selitystä, että miksi tämä on nyt näin outoa ja vähän niin kuin tuntuukin oudolta. Ja hän soitti sitten päiväkotiin kysyäkseen, että hei, että mihinköhän aikaa mun vaimo on käynyt hakemassa lapset sieltä. Niin päiväkodista sanottiin, että sun vaimo ei ole käynyt hakemassa lapsia. Mitä? Keith tietenkin oli yrittänyt soittaa Sherrylle, mutta hänen puhelin oli ilmeisesti pois päältä. Ja lopulta Keith sitten laittoi niin kuin Find My iPhone-sovelluksen, että hän näkisi niin kuin Sherryn lokaation. Ja hän näkikin, että Sherryn puhelin itse asiassa oli tuolla kyseisen lenkkipolun varrella, mitä Sherry aina juoksi. Joten Keith lähti nyt sitten etsimään Sherryä tämän Find My iPhone-sovelluksen avulla. Lopulta Keith löysi Sherryn puhelimen, mutta ei Sherryä. Ja alusta asti on ollut paljon spekulaatiota siitä, miten tämä niinku puhelin tai mitä tämä puhelin näytti, kun se löydettiin. Eli se oli maassa, siinä oli niinku kuulokkeet kietoutunut ja hiuksia niissä kuulokkeissa. Ja niinku, varmasti tarkoitus oli saada se näyttämään niin, että joku olisi viskannut sen, mutta se näytti enemmän siltä, että se olisi aseteltu. Mutta Keith tietenkin luonnollisesti tällaisen löydön jälkeen ajatteli, että jotain on pahasti pielessä, joten hän päätti soittaa hätänumeroon. Keith oli myös sen verran fiksu, että hän ei koskenut puhelimeen, vaan otti kuvia siitä, miten se löytyi, ihan vaan varmuuden vuoksi tutkijoille. No poliisin saapuessa etsinnät tietenkin aloitettiin heti. Ja etsinnät eivät niinku tuottaneet mitään tulosta ja tunnit pikkuhiljaa muuttuivat päiviksi ja päivät viikoiksi. Alueen ihmiset ja media oli todella kiinnostuneita tästä. Ihan supermonta vapaaehtoista osallistui Sherryn etsintöihin. Ja oli niin kuin melko selvää, että Sherry olisi niin kuin kidnappattu. Joten Keith alkoi esiintyä televisiossa, että hän niin kuin vetoaa kidnappaajiin, että hän maksaa, että hän saa vaimonsa kotiin ja lastensa äidin kotiin. Ja hän niin kuin pidätteli itkua ja se oli tosi raskasta katsoa, koska hän niin kuin selvästi oli niin todella, todella huolissaan. Ja tämähän tietenkin kiihdytti tosi paljon tämän tapauksen huomiota myös kansainvälisessä mediassa. Superäiti, kaunis, vaalea, vaaleahiuksinen, nuori nainen, kaapattu keskellä kirkasta päivää. Tiedättekö? Perus. Ja siis tämähän on se, mitä jokainen, jonka läheinen katoaa ja todennäköisesti on kidnappauksen uhri, niin toivoo, että saisi näin paljon huomiota, koska silloin on niin kuin suurempi todennäköisyys, että heidät löydetään. Mutta tämä ei valitettavasti ole läheskään mahdollista tai niin kuin todellisuutta kaikissa tapauksissa.
Ja Keith on myös sanonut, että hän niin kuin jossain vaiheessa, kun he teki tällaisia niin kuin maastoetsintöjä, niin hän ajatteli päässään, että ei Herra Jumala, etsitäänkö me ruumista? Ja lapsille ei siis kerrottu niin kuin mitään yksityiskohtia, vaan enemmänkin sitä, että äiti on nyt niin kuin pois hetken aikaa ja että me etsitään äitiä ja näin. On tosi vaikeaa selittää tuollaiselle taaperoikäiselle, että missä äiti on ja miksi äiti tuu kotiin ja milloin äiti tulee. Ja kun ei tullut mitään vihjeitä Sherristä, niin lopulta Keith ja hänen ystävänsä ja osa vapaaehtoisista sitten järjestivät tällaisen niin kuin varainkeruukampanjan. Ja he palkkasivat niin kuin näillä vapaaehtoisten rahoilla sitten yksityisetsivän, joka yritti etsiä Sherriä. Ja Keith esiintyi tosiaan useampaan otteeseen televisiossa yrittäen vedota niin kuin näihin kidnappaajiin. Ja poliisi sitten oli sitä mieltä, että Keith osallistui vähän ehkä liikaa näihin etsintöihin. Ja se on vähän ehkä epäilyttävää. Koska ihan niin kuin tilastollisesti hyvin usein tällaisissa tapauksissa, kun puoliso katoaa, niin syyllisenä on se toinen puolisko. Mutta Keith oli niin kuin tosi yhteistyöhaluinen. Hän meni valheenpaljastustesteihin ja hän niin kuin teki hyvin paljon yhteistyötä poliisin kanssa ja hänellä oli myös alibi, joten hänet aika nopeasti sitten rajattiin pois epäiltyjen listalta. Sitten joku ihan, niin kuin, tämä on tosi absurdi juttu ja only in America, mutta joku ihan random monimiljardööri, joka halusi pysyä nimettömänä, ja nyt mä rupesin miettimään, että onkohan se joku tunnettu henkilö. Anyway, häneen oli sitten vedonnut tosi paljon tämä tarina, kun hän oli nähnyt Keithin televisiossa itkemässä ja että vaimo ja lastenäiti on kadonnut, niin hän halusi niin kuin hyvää hyvyyttään auttaa löytämään Sherrin. Joten hän otti yhteyttä Keithiin ja he asettivat 50 000 dollarin niin kuin vastalunnaat Sherrin vapautumiselle. Eli siis se, että kidnappajat ei ollut pyytänyt lunnaita, mutta he sanoivat, että jos te palautatte Sherrin, niin tässä on teille rahat. Ja he antoivat tälle niin kuin deadlineiksi 100 tuntia ja 100 tunnin päästä mitään ei ollut kuulunut siltikään. Joten nyt he tekivät sitten toisenlaisen tarjouksen ja he tuplasivat summan 100 000 dollariin. Ja nyt tämä ei ollut enää niin, että me annetaan tämä 100 000 dollaria kidnappaajille, vaan tämä 100 000 dollaria annetaan sille, joka tuo vihjeen, joka johtaa pidätykseen ja Sherrin löytämiseen. Ja tässä vaiheessa siis tämä tutkinta on kestänyt 3 viikkoa jo. Ja kiitospäivä lähestyi, joten Keith oli päättänyt, että kiitospäivänä hän tekee tällaisen niin kuin tempauksen, jotta tapaus pysyy niin kuin median huomiossa edelleen. Eli hän päästää niin kuin ison kasan ilmapalloja Sherrin ikään kuin, ei nyt muistoksi, mutta että tapaus pysyy, että siinä pysyy huomio. Miksi mulla on näin vaikea ilmaista itseäni? Mä en tiedä, mä oon tosi pahoillani. Lopulta, kello 4 aamuyöllä, kiitospäivänä, eräs nainen ajoi tyttärensä kanssa moottoritiellä, todennäköisesti matkalla perheen luo kiitospäiväjuhliin, kun he yhtäkkiä spottasivat tämän moottoritien varresta naisen. Ja tämä nainen vaikutti olevan niin kuin sekava ja ihan kauhuissaan ja yritti niin kuin huitoa, että saisi pysäytettyä auton. Ja hän oli niin lähellä moottoritietä, että autot melkein osuivat siis häneen. Ja myös tämä nainen on hyvin fiksu, sillä hän ei pysähtynyt suoraan tämän naisen viereen, vaan hän ajoi hetken matkaa eteenpäin ja vasta sitten veti sivuun ja soitti poliisin, koska täällä jos joku niin kuin, tai täällä toi voi olla myös tämmöinen houkutus ihmiskauppaan. Ja kannattaa olla varovainen. Anyway. Ja kun poliisi sitten lopulta saapui paikalle ja he löysivät tämän erittäin sekavassa mielentilassa olevan naisen, heille selvisi, että kyseessä oli Sherri Papini. Tämä löytöpaikka, mistä hänet löydettiin, oli 240 kilometriä hänen kotoaan. Ja Sherri oli löydettäessä ollut 22 päivää kadoksissa. Sherrin ihan koko naama ja kroppa oli täysin niin kuin mustelmien peitossa, uusien ja vanhojen mustelmien. Hänellä oli nenä murtunut, hänessä oli kuivunutta verta, hänellä oli ketju muistaakseen niin kuin vyötäröllä tai ranteissa, mä en muista tarkalleen, ja nippusiteitä nilkoissa. Hän oli menettänyt 15% koko kehon massasta, joka on aika paljon noin lyhyen ajan sisällä, varsinkin koska hän oli valmiiksi ja tosi hoikka. Hän oli puolialasti, vaikka Pohjois-Kaliforniassa tuohon aikaan on todella kylmä, voi mennä jopa pakkasen puolelle yöllä. Ja hänet oli polttomerkattu tähän olkapäähän. Hänen pitkät vaaleat hiuksensa oli myös leikattu niin kuin
Fiskarseilla, noin Fiskarseilla, mutta jollain keittiössä, ei mitenkään kampaajan työtä. Ja Sherry kiidätettiin sairaalaan ja hän oli niin traumatisoitunut ja shokissa, että hän ei pystynyt oikein puhumaan. Ja hän ei myöskään halunnut puhua poliiseille, koska hän oli sanonut, että hän pelkää, että poliisi on mukana tässä juonessa ja että hänen kidnappaajansa olivat vähän niin kuin ilmaisseet näin. Hän ei kuulemma myöskään muistanut kunnolla mitään, mikä on ihan silleen valid, että jos on niin kuin kova trauma ja noin, niin silloin sä kärsit usein sellaisesta niin kuin lyhytaikaisesta muistinmenetyksestä, koska sun mieli yrittää suojata sua uudelleen traumatisoitumasta heti. Poliisi antoi siis Keithille tällaisen nauhurin, että Sherry voisi puhua hänelle hänen kokemuksistaan ja Keith pystyisi antamaan sen sitten poliisille, koska poliisi ei pystynyt kuulustelemaan Sherryä. Ja Keith oli siis ihan todella järkyttynyt, kun hän näki vaimonsa siinä kunnossa. Vasta kuukauden päästä Sherry antoi poliisille lausunnon tapahtumien ketjusta. Ja Sherrystä tietenkin otettiin DNA-näytteet. Selvisi, että hänellä oli naisen ja miehen DNAta niin kuin iholla, vaatteissa, I don't know. Mutta näitä DNAita ei löytynyt niin kuin poliisin tietokannasta, eli ei tiedetty, kenen ne oli. Sherry kuitenkin kuvaili hänen kidnappaajiaan 2 latinonaiseksi. Ja hän kertoi, että hän oli ollut lenkillä, hänellä oli vedetty, tai yhtäkkiä näkö pimeni, koska hänellä oli laitettu pussi päähän ja hänet vedettiin autoon. Ja koko tämän 22 päivän aikana häntä oli niin kuin pahoinpidelty, kidutettu, kaikkea tällaista. Häntä oli pidetty huoneessa niin kuin ilman mitään valoa, pimeässä, kaiken näköisiä yksityiskohtia. Niin kuin niitä tuli ripotellen. Ja kun poliisi ihmetteli, että miten Sherry sitten pääsi vapaaksi, niin Sherry sanoi, että hän oli kuullut, kun nämä 2 naista oli toisessa huoneessa riidelleet. Espanjaksi hän ei ymmärtänyt, mistä he olivat riidelleet. Ja lopulta hän kuuli aseen laukaisun. Sherry oli hyvin peloissaan ja yksi nainen oli sitten avannut tämän pienen huoneen oven, missä Sherry oli pidetty vankina. Ja hän oli repinyt Sherryn ulos sieltä, heittänyt autoon ja tiputtanut moottoritien varrelle, mistä hänet sitten lopulta löydettiin. Ja totta kai niin kun poliisi oli silleen, että mut, miksi sut kidnappattiin? Ja miksi sut päästettiin vapaaksi elävänä? Ja tätä, poliisi yritti niin kun tutkia tätä keissiä, koska tää oli tosi outo keissi. Ja he julkaisivat yleisölle niin kun tietoa hyvin vähän ja ripotellen, mutta muun muassa yksi yksityiskohta, mikä tuli myöhemmin ilmi, oli, että Sherrylla oli ollut ilmeisesti jonkinnäköinen niin kuin tekstarisuhde jonkun toisen miehen kanssa, koska tosiaan, jos nämä kidnappajat oli naisia, niin mistä tämä miehen DNA oli tullut? Nyt sitten tosiaan päästään vuoteen 2022, koska tämä keissi on hyvin voimakkaasti jakanut ihmiset kahtia. Toiset on sitä mieltä, muun muassa minäkin olin, että eihän tämä nyt voi olla lavastettu, eihän kukaan tee itsellensä tollasta, tai niin kuin pistä perhettään tollasen läpi. Ja toiset taas oli sitä mieltä, että tässä on jotain mätää ja Sherryssä etenkin on jotain mätää. Joten lopulta aivan erinomainen lehti, josta mä olen myös saanut hyvin paljon tietoa useampaan tekemääni videoon, on Sacramento Bee. He julkaisivat artikkelin Sherryn menneisyydestä, mikä valottaa mun mielestä yllättävän paljon hänen ajatusmaailmaa, mielenmaisemaa. Sherryn sisko on nimittäin joskus kertonut, että vuonna 2000 hänen kotiinsa oltiin murtauduttu takaoven kautta ja sisko uskoi, että kyseessä oli Sherry. Ja Sherry oli sitten myös vandalisoinut oman kotinsa, jossa hän siis asui vielä vanhempiensa kanssa. Ja vuonna 2003 Sherryn isä uskoi, että Sherry oli varastanut rahaa hänen pankkitililtään. Ja vielä lopuksi Sherryn äiti oli joutunut soittamaan poliisille, koska Sherry oli satuttanut itseään ja uhannut syyttää äitiään tästä. Kokeneiden tutkijoiden mukaan kidnappaukset ja väkivaltatapaukset ovat tilastollisesti useimmiten miesten tekemiä, joten on melko epätodennäköistä, että tekijöinä olisi ollut 2 naista. Ja tämä nainen, joka silloin keskellä yötä tyttärensä kanssa spottasi Sherryn sieltä moottoritien varrelta, niin hän sanoi, että hänellä ei ole epäilystäkään siitä, että Sherry ei olisi käynyt läpi tätä kamalaa kertomustaan, koska hän oli niin
paniikissa olevan näköinen, kun tämä nainen oli nähnyt hänet. Joten tämän takia tämä on aika kaksipiippunen juttu. No, sitten Redditissä, jossa on aika paljon hauskoja juttuja luettavana myös. Siellä sitten alkoi levitä tämmöinen linkki tällaiselle sivustolle, jossa kannatetaan niin kuin valkoista ylivaltaa. Ja siellä oli sitten tämmöinen postaus, jonka uskottiin olevan Sherryn kirjoittama. Koska tämä postaus oli tehty Reddin Kaliforniasta Sherry Graef nimisenä nimimerkkinä. Siinä muun muassa kerrottiin, miten Sherry oli lukiossa ottanut yhteen latinotyttöjen kanssa. Ja teksti oli todella rasistisesti latautunut. Tekstin kirjoittaja ei ole siis koskaan virallisesti vahvistettu ja teksti on muutenkin jo poistunut internetin syvistä syövereistä. Ja tätä siis soutamista ja huopamista ja tätä spekulointia on kestänyt tämän vuoden maaliskuuhun asti, kunnes FBI kävi pidättämässä Sherryn kesken Sherryn lasten pianoharjoitusten. Ja Sherryhän siis yritti paeta ja pisti todella kovaa poliisille hanttiin. Ja kun hänelle luettiin pidätyksen syyt, häntä syytettiin oman kidnappauksensa lavastamisesta ja virkavallalle valehtelusta. Lisäksi häntä syytettiin petoksesta, sillä Sherry oli ottanut vastaan 230 000 dollarin edestä tukia ja vapaaehtoisten rahaa. No käydäänpä läpi sitten nämä yksityiskohdat, mitkä johtivat Sherryn pidätykseen. Tää Sherrystä löytynyt miehen DNA kuului Sherryn ex-poikaystävälle James Rayonsille. Jamesin DNA oli itse asiassa löydetty sillä tavalla, että joku Jamesin sukulainen oli halunnut tehdä tällaisen MyHeritage-sukuselvityksen, tiedättekö kun näitä nyt on. Ja siitähän oli sitten tullut FBIlle bling-tieto, että nyt joku osittainen match tulee avoimena olevaan keissiin. En osaa puhua. Siis aika samalla tavalla kuin Golden State Killer, ja tässäkin meneteltiin hyvin samalla tavalla, eli jos poliisi halusi varmistautua, että James oli tämä kyseinen 100% DNA-match, he olivat käyneet tonkimassa Jamesin roskia, löytäneet sieltä jonkun pullon, mistä hän oli juonut, ottaneet siitä näytteen, ja se oli sitten tosiaan 100% match. Ja James, joka ei ollut Sherryn tekstarikaveri, tuotiin nyt kuulusteluihin. Ja James kertoi kuulustelussa avoimesti ihan kaiken. Hän ei yrittänyt salailla enää tässä vaiheessa mitään. Ja hän kertoi, että sinä päivänä, kun Sherry katosi, James oli käynyt hakemassa hänet. Sherry oli itse asetellut sen puhelimen siihen maahan, hypännyt Jamesin kyytiin täysin vapaaehtoisesti. Ja he ajoivat Jamesin kotiin, missä Sherry vietti seuraavat 3 viikkoa. James myös kertoi auttaneensa Sherryä osassa näiden vammojen tuottamisessa. Sherry oli siis käsikirjoittanut koko tämän farssin päässään. Ja hän siis pyysi Jamesia auttamaan häntä sen toteuttamisessa. Ja miksi ihmeessä tämä James oikein suostui tähän? Sherry oli siis kertonut Jamesille, että Keith, hänen aviomiehensä, oli pahoinpidellyt ja raiskannut häntä. Sherry myös pakotti Jamesia lautaamaan kaikki Jamesin ikkunat hänen kotonaan umpeen, jotta Sherry ei saisi yhtään päivänvaloa tuon 3 viikon aikana. Jos joku tulisi mun kotiin ja pyytäisi tollaista, niin mä olisin varmaan siinä vaiheessa silleen, että sä tarvit apua. Sherry myös lopetti syömisen täysin ja hakkasi itse itseään päivittäin. Suurin osa Sherryn vammoista oli siis hänen itsensä aiheuttamia. James kuvaili entistä tyttöystävänsä Sherryä erittäin huomion kipeänä satutätinä, joka siis usein valehteli, liioitteli, keksi tarinoita saadakseen huomiota. Joten mikä sen kätevämpää kuin juuri ennen kiitospäivää. Sherry päätti, että nyt on aika pistää finaalinäytös käyntiin. Jolloin James sitten ajoi Sherryn vähän lähemmäs kotia päin Pohjois-Kaliforniaan ja jätti hänet lähelle tätä moottoritietä, mistä siis Sherry lopulta löydettiin. Sherryllä oli myös salainen Pinterest, missä oli tämmöinen lahjaideat-kansio. Ja sieltä löytyi pelkästään tällaisia niin kuin puunpolttolaitteita, tiedättekö millä voi tehdä niin kuin polttaa jotain hienoa kirjailua puuhun.
Niin tällaisella laitteella sitten James oli Sherryn ohjeistuksen mukaan tehnyt sen polttomerkin hänelle. Sherry asetettiin tutkintavankeuteen 120 000 dollarin takuita vastaan, jonka hänen miehensä Keith ja vanhemmat onnistuivat keräämään, jotta Sherry voisi odottaa oikeudenkäyntiä perheensä läheisyydessä. Huhtikuussa Keith lopulta haki avioeroa Sherrystä ja viime kuussa, syyskuussa 2022, Sherry tuomittiin 18 kuukaudeksi, eli 1,5 vuodeksi ehdottomaan vankeuteen ja maksamaan 310 000 dollaria korvausta. Varsinaista selkeää motiiviahan tälle tempaukselle ei ole saatu, mutta ilmeisesti Sherry on niin kuin hyvin narsistinen persoona, joka niin kuin toimii vaan omia etujaan ajatellen. Ja ilmeisesti siis tämä koko homma oli vaan, että hän halusi huomioon. Niin kuin girl, on niitä helpompiakin keinoja. Mutta ei muuta kuin tsemppiä vaan tuonne vankilaan, koska tämän maan tuntien siellä on todennäköisesti muutama latino, jotka ei tykkää susta tällä hetkellä. Ja tällainen tarina on siis todellisuudessa, mitä Sherry Papinille kävi. Huhhuh, mitä mieltä sä oot? Mä oon aika sanaton. Mua myös ärsyttää, että mä oikeesti olin ton Sherryn puolella, mutta en mä aio silti lopettaa uhriin puolella olemista ja heidän tarinansa uskomista. Koska nythän tämä Sherry tekee hallaa niin kuin monille muille vastaavassa tilanteessa oleville uhreille, että heitä ei välttämättä uskota, koska nyt Sherry näytti, että on tällaisia ihmisiä, jotka voi tehdä jotain näin psykoottista huomion takia. What? Mutta on aivan ihanaa olla takaisin. Kiitos jälleen, kun katsoit tänne asti. Me näemme ensi keskiviikkona. Luvassa on oikein paljon uutta ja railakasta sisältöä. Pysykää siis kanavalla. Muistakaa tilata. Laittakaa ilmoitukset päälle. Ja me näemme sitten taas ensi viikon keskiviikkoaamuna. Nyt se on. Moi moi!